Haluan tänään näyttää, miten voit tehdä todella hyvännäköisiä sarjakuvia täysin ilmaiseksi tekoälyn avulla. Tämä ei vaadi mitään rekisteröitymistäkään. Lähdetään katsomaan. Aloita seuraavasti. Suuntaa osoitteeseen bit.ly kautta ts-sarjakuvia. Tämä on lyhyt osoite, joka ohjaa Hugin, Face, Space in Spaceen nimeltä AI Comic Factory. Tämä on erittäin helppo käyttää. Täällä valitse ensin tyyli, ja voit valita useista eri tyyleistä. Esimerkiksi valitsin nyt oman suosikkini Franco-Belgian tyylin, joka on hyvin samanlainen kuin esimerkiksi avaruusagentti Valerian sarjakuvissa. Valitsin sitten, minkälainen sarjakuva grid halutaan tehdä. Täällä on muutamia erilaisia, jotka määrittävät, minkä muotoisia kuvia tähän laitetaan ja miten ne asetellaan. Valitsin tähän nyt grid 0, joka luo neljä saman muotoista kuvaa. Sen jälkeen syötän tänne, minkälaisen tarinan haluan luoda. Esimerkiksi tässä haluan, että vampyyri astuu ulos avaruusaluksesta ja häntä vastaan tulee armeijallinen robotteja. Komennan sitten go. Automatiikalla menee vähän aikaa rakennella tämä sarjakuva. Ja hetken päästä meillä on valmiina jotain siihen suuntaan. Mitä monimutkaisempi promptisi on, sitä kauemmas se menee tuosta. Ja esimerkiksi nyt kun pyysin jotain sellaista, mistä ei oikein löydy ehkä esimerkkejä, sain jotain, mikä ei täysin vastaa sitä, mitä haettiin. Täällähän selkeästi yhdistellään tätä vampyyrin teemaa kaiken näköisiin robottijuttuihin. Saan tämän tallennettua tästä itselleni helposti. Voin ensin halutessani painaa upscale ja kasvattaakseni tarkkuutta, siinä menee joku aika. Tässä tapauksessa en nyt sitä tee. Komennan tältä print ja teen tästä itselleni tulosteen pdf-ksi. Printin kautta avautuu sitten jonkinnäköinen pdf-dialogi, joka tietysti riippuu siitä, mitä selainta käytät. Valitse siellä pdf-tallennuksesi ja tallenna. Ja anna tälle sitten hyvä nimi. Ja tällä tavalla saat tämän talteen itsellesi. Katsotaan hieman muita tyylejä. Voit valita useita erilaisia tyylejä. Esimerkiksi mikäli haluat mangan tyyliä, valitset täältä Japanese ja sen jälkeen syötät tänne haluamasi prompti. Esimerkiksi laitan tänne seuraavan. Haluan, että nuori poika ampuu avaruushirviötä omalla säteellään. Aloitan taas tekemisen ja katsotaan, mitä täältä tulee. Ja valmista. Tässä esimerkiksi näemme jonkinnäköisen narratiivin. Tuossa on poika ja hirviö. Poika ja hirviö vähän hyökkäävämmin. Sitten jonkinnäköisiä säteitä. Ja sitten tuolle joko pojalle tai hirviölle on käynyt lopuksi aika huonosti. Huomaan myös, että järjestys ei ole ihan koherentti, mutta sillä ei ole itsensä väliä ja asia, johon palaamme myöhemmin. Teen tästä myös tallenteen. Tyle tosiaan on monia erilaisia. Kaikkea näitä vaivaa tosin hieman se, että jos katsot sarjakuvaa, minkä tämä luo, niissä ei välttämättä ole koherenttia juonen kuljetusta kohdasta toiseen. Otetaan vielä yksi, tässä esimerkiksi laitan tänne hyvin lyhyen ja hyvin yksinkertaisen promptin, jossa haluan, että avaruusalus laskeutuu tulevaisuuden kaupunkiin. Ja siinähän se on. Saimme tänne varsin hyvännäköisiä kuvia aiheesta. Tämäkin voi tallentaa ottamalla taas printin täältä ja tulostamalla tämän haluamallani tavalla. Mitä hyötyä tästä sitten varsinaisesti on? Tässä on isona ongelmana se, että jos katsomme näitäkin sarjakuvia, niin näissä ei ole selkeää jatkumaa yhdestä ruudusta toiseen. Monesti nämä ruudut voivat liittyä samaan tarinaan, mutta järjestys voi olla pähkähullu. Ja esimerkiksi tässä nämä arvokset ovat eri värisiä ja muuta. Voin totta kai korjata näitä. Esimerkiksi jos totean, että näyttää muuten hyvältä, mutta miksi tässä on ihan eri väriset alukset tai tuossa. Voin siirtää hiiren kursorin minkä tahansa paneelin päälle ja komentaa redraw, piirtääkseni uudelleen vain tämän paneelin ja sen jälkeen printata tämän uudestaan. Tosin itse huomasin, että tässä näppärin tapa hyödyntää tätä oikeiden sarjakuvienkin tekemiseen, jos vaikka sellaisia haluaisit rakentaa, on se, että teet täällä ruutuja ja sen jälkeen tulostat ne, avaat ne Photoshopissa tai muussa kuvankäsittelyohjelmassa ja siellä käsittelet ne uudestaan. Eli esimerkiksi nämä ruudut ovat sellaisenaan ihan kivoja, mutta ei tässä järjestyksessä, joten voin rakentaa näistä tarinan Photoshopilla, jossa näitä ruutuja käyttämällä pystyn tehdä tarina. Toinen oleellinen huomattava on se, että näissä on monesti sarjakuvan näitä puhekuplia, mutta niissä on sijan saksaa. Ja tämä sijan saksa on tietysti käyttökelvoton tällaisenaan. Taaskin jos avaan tämän vaikkapa Photoshopiin, voin korjata nämä tekstilaatikot tyhjiksi ja kirjoittaa sinne omat haluamani tekstit tilalle. Ja se tekeekin tästä itse asiassa yllättävän käyttökelpoisen. Käytännössä jos luot tällä sarjakuvia, vaatii se editointia Photoshopissa tai muussa vastaavassa työkalussa. PDF-tiedostot ovat avattavissa monissa kuvankäsittelyohjelmissa. Huomasin nimittäin, että vaikka tämä loisi jonkun narratiivin, missä tapahtuu joku juttu, se ei luo näitä ruutuja välttämättä oikeassa järjestyksessä. Myös kokonaisen sarjakuvan kirjan tai albumin luominen tällä voisi olla vaikeaa, koska esimerkiksi uuden sivun kun teen, hahmot siinä eivät välttämättä näytä yhtään samanlaisilta kuin edellisellä sivulla. Tämä tosin on erittäin kiva sana, kun tehdään yhden sivun mittaisia sarjakuvia, missä esimerkiksi halutaan joku hauska kansilehti luoda tai jotain muuta vastaavaa. Ja visuaalinen tyyli, mitä tämä tekee, on erittäin näyttävä. Toivottavasti tästä videosta oli hyötyä ja löysit sitä hyödyllisen työkalun itsellesi. Mikäli oli, muista käydä tilaamassa kanavani, tältä löydät nimittäin lisää vastaavaa muun muassa tekoälystä ja digitaidoista. Kannattaa myös tykätä tästä videosta, se auttaa kanavani kasvamaan. Teit mitä teit, kiitoksia tämän videon katselusta. Me voimme kiittää ja kuittaa.